Elisan yritysten oma Elisa kokoaa yhteen kaikki laskusi. Pääset katsomaan reskontratilannettasi, tulostamaan laskukopion, muuttamaan toimitusosoitetta ja laskun toimitustapaa esimerkiksi paperilaskusta sähköpostilaskuksi tai verkkolaskuksi. Aloitetaan. Mene osoitteeseen yrityksille.elisa.fi. Pääset kirjautumaan tänne jo aiemmin luomillasi tunnuksilla tai rekisteröidä uuden käyttäjän henkilökohtaisilla verkkopankkitunnuksillasi. Huomaathan, että sinulla tulee olla nimenkirjoitusoikeus, jotta voit rekisteröityä oma Elisaan. Kirjauduttuasi sisään avautuu tähän valikko, josta pääset katsomaan juuri sinun yrityksesi tietoja. Täällä on laskut, tilaushistoria, tuotteen ja palveluni sekä yrityksen tiedot. Klikkaamalla laskuja pääset tarkastelemaan heti ensimmäisenä sinun tällä hetkellä avoimena olevia laskuja. Täällä on vaihtoehto myös tarkastella maksettuja laskuja. Klikkaamalla minkä tahansa laskun auki pääset tulostamaan täältä PDF-kopion, muuttamaan laskutustapaa tai laskutusosoitetta. Voit myös maksaa avoimen laskun suoraan tästä. Palaamalla takaisin tähän laskut-sivulle ja klikkaamalla täältä auki laskutussopimukset, pääset tarkastelemaan kunkin laskutussopimuksen nykyistä reskontratilannetta.